No niin, nyt on kuulkaas niin, että helität ja sanoo soo soo. Me ollaan nimittäin taas vaihteeksi saatu tämmöisiä huijarihakemistojen laskuja tänne. Ja mä ajattelin, että ehkä siitä voisi olla semmoinen ilosentän, että auttaisin aloittelevia yrittäjiä, että mitä semmoisten huijarihakemistojen kanssa tehdään. Jos sä mietit itse, että mistä sä haet tietoa yrityksistä, se voi olla tietenkin eri toimialalla eri juttu, mutta itsellä ainakin niin mä haen pääsääntöisesti Googlesta, tai mä haen sosiaalisen median kautta kavereilta tietoa, tai sitten mä niin ehkä jossain tapauksessa saatan soittaa tuonne 118 tai Fonectan palveluun. Ja niinpä mä oon täällä meidän työpaikalla tehnytkin semmoisen linjauksen niiden hakemistietojen osalta, että me ollaan ostettu näkyvyyttä vaan sieltä Fonectalta ja 118, ja tämä ei ole muuten nyt maksettu mainos, mutta mä oon tehnyt tämän vaan niin kuin selkeyttääkseni, eli meillä ei ole tietoja missään muissa hakemistossa, ainakaan niin, että me oltaisiin itse niistä niin kuin maksettu. Eli nyt meidän on helppo sitten, jos joku hakemistofirma sieltä ja sieltä soittelee ja sanoo, että hei, me haluttaisiin vaan tarkastaa näitä teidän yhteistyötä, niin sanoo, että me ei ole hankittu mitään näkyvyyttä. Näillä huijarifirmoilla on harmittavan usein semmoinen yllättäen semmoinen nimi, joka muistuttaa jotain etäisesti jotain aika tunnettua, tuttua hakemista. Se on tehty ihan tarkoituksella. Ja sitten ne aina väittää, että on olemassa joku aikaisempi sopimus, jota vaan nyt vaan päivitetään ja vaan yhteistyötä ja tarkistetaan. Jos sä erehdyt jotain yhteistyötä ja tarkistamaan, lasku tulee. Tai vaikka sä huutasit, niin kuin mä huusin avokonttorista, en osta teiltä mitään, niin lasku tulee. No, semmoisiin laskuihin ei pidä reagoida millään tavalla, jos et ole itse tilannut mitään tuotetta tai tämmöistä palvelua. Eli voihan ne toki säilyä sitä varten, että jos joutuu myöhemmin selvittelemään asiaa, mutta me jätetään ainakin kylmästi maksamat semmoista laskuja, mitkä on ihan asiattomia. Niistä usein tulee niin kuin karhukin. Sitten jos lähdet selvittelemään, se karhufirman omistaa ihan samaa porukka kuin omistaa se alkuperäisen huijausfirmankin. Ja niissä on semmoinen juoni usein, että ne ensimmäiset laskut on tosi pieniä, tai 40€, 60€. Mutta oho, jos sen nyt sitten vahingossa joku maksaa, niin sitten tulee jotain tonnien laskuja perässä. Tämä olikin vain ensimmäinen jakso, kato, nyt olet sitoutunut 12 kuukauden sopimukseen. Ja ihan turhaan. Todella raivostuttavaa semmoinen, että puhelimessa sanot, että ei haluta tätä puheluita, koetaan tämä ihan typeryydeksi ja eikä kun sopimusta pukkaa. Ja usein niissä sitten on myös semmoinen niin kuin joku yhteyshenkilö, että on mukaan puhuttu jonkun muun, jonkun ylemmän henkilön kanssa. Sitten pannaan jonkin kesäharjoittelijalle tai niin sijaiselle niin kuin hyväksytyäksi. Tai jonkun jo eläkkeellä olevan ihmisen mukaan, voi olla jotkut niin kuin hänen mukaan allekirjoittamassa sopimuspaperetta. Nyt vähän niin kuin harkintaa. Olisi meillä toinenkin vinkki näihin hakemistoihin liittyen. Siis eka oli se, että selkeytä. Mainosta vaan siellä, missä sä oikeasti itsekin oot tietoa hakemassa. Ja niin toinen oli se, että älä lähde ollenkaan keskustelemaan, että se on ihan turhaa tämmöisten huijareiden kanssa. Kolmas vinkki on, että jos sä oot nyt töissä nuorena ihmisenä vaikka puhelinmyyntityöstämässä firmassa, niin lähde äkkiä vetämään sitä. Toivottavasti se on todella pieni pätkä sun CV:ssä. Tai ainakin kirjoita sinne CV:hen, että opin tästä jotakin. Koska ei hyvää päivää. Tsemppiä kaikille taisteluun näitä huijarifirmoja vastaan. Moi moi!